Ohjaamotalossa me neuvotaan, ohjataan, opastetaan nuoria missä tahansa ongelmassa tai murheessa, mitä mihin törmää elämän aikana, ensisijaisesti starttipisteiden kautta. Mä oon Jaana Tiiri, mä oon Ohjaamotalossa kesätyöntekijänä. Mä työskentelen sekä täällä Ohjaamotalon Leppävaaran starttipisteellä että Isonomenan palvelutorin starttipisteellä. Mä oon koulutukseltani ylioppilas ja tällä hetkellä opiskelen sosiaalialaa Metropolian ammattikorkeakoulussa. Oon nyt 2 vuotta takana ja 1,5 vuotta edessä ennen kuin minusta tulee sosionomi. Tällä kesätyöllä on tosi iso merkitys, koska mä näen tämän tosi hyvänä askeleena omalla urapolulla siihen suuntaan, mihin mä haluankin sen mun urapolkuni menevän. Että tää on ehdottomasti semmoista työtä, mitä voisin tulevaisuudessa myös tehdä. Meillä oli tietyt reunaehdot, että me etittiin tosiaan sosiaali- tai nuorisoalan opiskelijoita, joilla olisi hyvät valmiudet ohjata ja neuvoa nuoria meidän starttipisteillä. Ja meille on tärkeää se, että kesätyöntekijä oikeasti viihtyy tässä tehtävässä ja haluaa auttaa nuoria ja neuvoa nuoria. Ne tavoitteet, mitä Jaana toi esille, että mitä hän haluaa saada tästä irti ja oppia, niin ne kohtas sen kanssa, mitä me voidaan tarjota, ja siitä syntyy se hyvä match. No, yksi tärkeimmistä asioista täällä on just semmoinen suuren tiedon käsittelykyky ja se, että pystyy viestimään kaikenlaisista palveluista helposti ja ymmärrettävästi nuorille niin, että ne saa koppia siitä, että mitä ne just silloin omassa elämässään tarvii. Kyllä minua tässä työssä ehdottomasti motivoi se ajatus siitä, että voidaan oikeasti kulkea niiden nuorten mukana ja tarjota niille sellaisia mahdollisuuksia, että he pystyisivät vaivattomasti jatkaa elämää ja pääsemään niistä mahdollisista ongelmista yli ja löytää se oma paikka. Tänne kannattaa hakea kesätöihin, koska täällä on kaikki asiat kunnossa. Kesätyöntekijöitä kohdellaan tosi hyvin ja pääsee tekemään just sitä työtä, mihin on palkattu.